Tänään me tehdään video, jossa me kerrotaan meidän elämästä. Sanossakin se. So today we are going to make a video about our life, and this is going to be named Our Life. And this is like our news channel, like we talk about our stuff and stuff like that. And then, yeah, the name is going to be Our Life. Yeah. Elikkä tää on video, jossa me kerrotaan meidän elämästä ja Arus sanoo sen englanniksi ja mä sanon sen suomeksi, että te ymmärrä, että molemmat voi katsoa sen. Mutta me vaikka ekana kerrotaan, että minkä ikäisiä ja harrastetaanko mitään. So what they're gonna go. So I'm 10 years old. I'm born in April 6, 2015. This guy is bigger than me. Okay. I used to play football. I used to practice football, but now I stopped because I don't like that much. Mä oon 10 maan vanhempi kuin tää. Niinku jotain 3 kuukautta. Ja sitten mä harrastan futista hoikossa. Mä en hauku sua, jos sä harrastat jossain toisessa joukkueessa. Mä harrastan hoikossa. Ja viime peli me hävittiin. Pilkuissa me hävittiin. Mutta tänään on peli, mutta se on vähän myöhemmin. Ja yksi asia vielä. Me tehdään ehkä My Day. When we do like in sometimes Friday or Saturday, or when we do sleepovers, then we do that video. So we like show our day in that day, like how it went. We talk about it. We like kind of like do it again, like the day again, like we film like we do it again. Yeah. Me siis kuvataan kokonainen video, jossa mä oon tällä tyypillä yötä. Ja sitten me ehkä valvotaan vähän ja tehdään siinä vähän blogia. So he's saying we're gonna maybe like stay up night, but we're not gonna sleep. And this Friday might be the first day of my day. This is my life, our life, and that's gonna be my day, the other one. So we're gonna have like two like kind of stuff like in this channel. I think this was named VG Squad, but now it's gonna be changed to FE Squad. Yeah, and then in this channel we're gonna do vlogs, and then we're gonna do like my day and our life. This is our life, and this Friday maybe will be our first video of my day. Okei, sitten me voidaan vaikka kertoa, että ollaanko me kaikki kysyy, niin kuin mä veikkaan, että jotkut kysyy, että kun me ollaan aina Aarusilla. Jotkut voi luulla, että mä asun Aarusilla, että mut on adoptoitu. Jotkut ehkä luulee, mutta mä oon Aarusilla kylässä. Mä en halua kuvata mun kotona, koska täällä on vähän parempi kuvata ja meillä on oma huone. Ja toinen asia, me voidaan kertoa Aarusille. Me voidaan yksi juttu, että me voidaan kertoa nytten vähän meidän, onko meille tapahtunut mitään, että onko meillä vaikka murtunut jotain. Ja että kaikki kysyy, että mä veikkaan, että tosi moni haluaa tietää, että
missä koulussa mä oon. Tai missä koulussa me ollaan ja mille luokalla me mennään, mutta on se jo varmaan aika selvää, jos mä oon 10. Arush! Tuu! Mä voin kertoa ekana. Mulla ei oo murtunut mitään, paitsi tullut pikku murtuma mun varpaaseen. Ja mä en ymmärrä miten sä... mä kerron nyt millä luokalla me ollaan. Me ollaan nyt 3. Me mennään niinku nyt on kesäloma, me mennään sen jälkeen 4. Ja kaikki kysyy kaikki ei kysy, ketään ei kysy, vaan jotkut varmaan miettii, että missä koulussa me ollaan, Malmin peruskoulu. Me ollaan tällä hetkellä Pohjolassa, mutta se menee remonttiin, niin me mennään kesälään. Okay. Kesällä viereen. Okay, so our turn. My turn. So like my leg has not broke, but like it has one time. I have had a injury when I was something like 4 or 5 years old over here. I was playing with my cousin brother, and then we were playing kind of like basketball, like we were passing and stuff like that. And then when we were passing, the ball accidentally hit my head and went to the bathroom. So I went to get it. He also ran, and then when I went there, when I was going there, then he accidentally made me hit do you know when you open the door, then there's like a little thing when you go up, but in our house it was so sharp that I hit it, and then I got an injury. I don't know how. And then I was for like 2 months with a bandage in my head. I could not see when I sleep, and I wake up, my whole head would be like this, so I can't see anything. Yeah, that's the injury I've had. Yeah, and then at school, in grade 2 in Finland, I fell down when we had super, I don't know what it is, but when we had super something, then super day, then I fell down, and then I had to go to child's emergency hospital in the night. It was 10 o'clock, it was so dark, but then they told me that nothing happened, it's just a little injury, and then you just need some medicine on your leg. Yep. And then one time when I was somewhere in like some place, then I fell down. Yeah. Oh yeah, I forgot. I'm grade 3. This guy's also grade 3. We're gonna go in grade 4. In Nepal, I should be somewhere around grade 6 or grade 5. Sä voit keksiä uuden kategorian ja puhua se kategorian näin. Mä menen sillä kautta. Keksi joku kategoria. Mikä se on? Joku. Nytten me kerrotaan vaikka, että kerrotaan vaikka, että miten me voidaan vielä kertoa? No, ok. Kerrotaan vaikka, että onko sulla jotain ideoita? Miten meidän YouTube-tubettaja on? Ai, miten me tultiin YouTubeen? Ei miten YouTube-tubettaja on, miten se tuntuu. Okay, so we're gonna talk about now about YouTube. How it feels to be a YouTube creator. So you might think it's so easy, and it's like, it's so easy, but no, it's not. Like, it's so hard for us. We don't have that good gadgets to do videos, and we get so little like views. You might think like,
of course you're gonna get so low views. You're maybe gonna get like later when you're like it's 2 or 3 years, but it's already it has been already 1 year since we both have done our videos. Still, we're not that good. I have 100 something subscribers. This guy has more than me. He has 300 something subscribers. But he does not do any video, and me too. Because we get so low views and it's so bad. It's so hard. Like me editing. We had an app called CapCut. Of course, everybody's gonna know. But yeah, CapCut. It was kind of like a good app for a while. But then when I was editing all of my videos, and one day it said that they put an update in there, and the update is that you have how much you can edit. Like if I'm about, like, let's say I was about to edit a Rivals video. If I edit that, then like if I had 6 more lives left, like 6 more chances, then I lose 1 chance. So no, like I don't lose 1 chance, but like then it goes to 5. And then after I do another edit, it's 4, 3, 2, 1, and I can never edit on that app. Like, I don't even have that good gadgets to edit. It's so hard for me. Bro, it's so hard to be a YouTuber. It's easy to make videos, but it's hard to get views, likes, and then edit. Kerrotko kaiken? Oliko mä tullut? Joo. Elikkä mikä tää kategoria? YouTuber. Siis miltä se tuntuu? Niinku YouTube. Kaikki luulee, että se on helppo saada. Se ei oo. Se ei oo. Siis vaikka mun on 393, eiku 303 tiraajaa. Niin, se on niin vaikeeta silti, koska kun siis vaikka mä oon saanutkin vähän tilaajia, niin tai no on 300 ihmistä aika paljon, mutta niinku mä oon tehnyt niin paljon videoita enemmän kuin 300. Niin se on vähän vaikeeta. Ja jos te mietitte kumpi meistä editoi, niin kumpi meistä editoi kaikki videot. It's so hard for me, you guys. Se on niin vaikeeta oikeesti editoida niinku yli niin paljon videoita. Mutta tää kanava on tarkoitettu siihen, että me otetaan vähän chillimmin, me kerrotaan meidän elämästä. Me tehdään vähän erilaisia videoita. Ja sitten nyt mä haluaisin kertoa tosta, ei vaan tosta, miten meistä tuli YouTubettajia. Okay, so let me first talk about editing. Mä sanoin ensin edittiistä ja sen jälkeen sanon sitä. Okay. So it's hard to be an editor because if you're like a small YouTube content creator, then it's hard to find an app. Like if you start YouTube and you start editing so bad, then you don't get subscribers. So I try my best, and then like I had an app, like I said, CapCut, but it's bad. It's so hard to find an app. Like I'm gonna die. I'm maybe gonna quit soon. Like it's that hard. Okay, now we're gonna talk about how we started. So I started. When I was 7 to 6 years old, 6 to 7 years old, then I wanted to be a YouTuber so bad, but my mom and my dad would never give me. But one day, when my dad was working he was working in his work, and my mom, me and my sister would sometimes go there. He had a worker named Elisa, and then she had a YouTube channel, and then I was like,
can I also do a YouTube channel? Can I do a YouTube channel? Can I do a YouTube channel? And then my mom and dad was like, okay, fine. And then my first day was some December 31st. Last day of December. Kerroitko miten meistä tuli yhdessä YouTubessa? And then, so how we became friends and then our YouTube channel came. I don't actually that much know. It was like we were starting to be friends, and then one day our head just popped, and then he also had a YouTube channel and I also had a YouTube channel, and like I had a name for me that was Arus VG, and then I was like, oh, let's make a channel together. And then I was like, okay, and then boom, this channel just came in. Okei, mun vuoro. Se tuli silleen, että mä olin mun yhden kaverin kanssa. Sitten mä vaan niinku mietin, mitä pitäisi tehdä. Sitten se oli mun yksi kaveri, jonka mä tunsin aika pitkään. Sitten yhtäkkiä vaan se vaan kysyi multa, tai mä oltiin yhdessä silleen, niinku, että pitäisikö tehdä YouTube-kanavaa. Mut se sanoi, että, tai joo, me tehtiin ne alkuvideot, niinku, se oli mun ihan eka kanava. Mä sain 26 tykkäystä ekaan videoon. Kolmanteen videoon. Mut sitten toka video 3 tykkäystä. Eka video 0 tykkäystä. Se oli vähän huono. Sitten kun mä olin kakkosen puolessa välissä, niin Aarus niin tuli kouluun. Sitten yhtenä päivänä, niin ihan alussa Aarus tuli kouluun. Sitten me vaan mietittiin, koska kun molemmilla oli jo kanava. Mä en tiennyt edes aluksi, että Aarusilla oli kanava. Aarus vaan kertoi, että mulla on kanava. Sitten mä vaan olin niinku, että mitä tehdään. Sitten me keksittiin, että pitäisikö tehdä YouTube-kanava. Mut sitten siitä ei tullut mitään, koska kun me tehtiin pelkästään mun. Mut sitten niinku jossain kolmosen alussa, vähän alussa, niin me vaan oltiin silleen, hei, pitäisikö tehdä yhteinen kanava? Sitten me tehtiin. Ja sitten me tehtiin tää, mutta me ei saatu tehtyä mitään hyviä videoita. Mut sitten niinku tänään me keksittiin, että me voitais tehdä eilen me keksittiin, että tää kanava tai että me tehdään tänne nyt videoita ja sitten me tehtiin tänne videoita. Ja sitten tää oli hyvä idea ja me keksittiin tälle uusi nimi. Tää nimi on Oota, mä kerron. FE Squad. Ja sitten yksi asia. Arusilla on nyt jotain. FE Squad, and I think we have to end this video. Bye bye guys. Oottakaa vielä ennen kuin tää video loppuu. Niin, mutta me otetaan siitä jotain kotia pois. Ei otetakaan, mutta kuitenkin. Me tehdään My Day. Tää on hyvä video. Ja please tilatkaa. Ja jos te haluatte lisää tämmöisiä videoita, niin laittakaa kommenttiin niinku, mitä te tonne alas, vaan että mitä te haluatte, niinku, että me tehdään, kirjoittakaa siihen. Ja se tilaaminen, se ei maksa, tilatkaa vaan kanava, se ei maksa mitään. Siinä menee teidän elämästä varmaan 3 sekuntia. Painakaa sitä nappia vaan. Kiitos, että me voidaan saada tilaa. Moikka!